Mitä meillä on? Meillä on vuodet eteenpäin. Ja taksepäinkin niitä pian riittää. Hetkiä, joita voi katsoa muistaa. Tuntea, mitä yö kertoi kerran. Miltä maistui suu. Suonainen vesi. Meillä on toiveemme, tahtomme, kaipuumme ja onnemme. Sekin piilossa jossain kuin ainaista ikäväänsä sykkivä sydän. Meillä on heinamaa ja joen vaitelias laakso ja puitten kunniakujat ja stadarin joskus niin tak kuuntuva virta surullisten lintujen huuto Ei kurjen lentoa kuitenkaan. Meillä on yhteisyys ja eromme ja puheittemme hiljentävä lohtu. Ja meillä on siksi toisemme viime sinä ja minä, sinä joka katsot ja mietit ja odotat ja ojennat käden hyvin rauhallisesti sitten. Ja minä, äkkiä taas kuin pikkuinen poika, joka autuuden tullen osaan vain toistella: Ihan kokonaan olen. sinon. Son